Elokuvafestivaaleilla on tapahtunut huikeaa kehitystä. Films are incredibly programmed, so it's really a good cross-section of the best of what's happening in the world that year in terms of short films. So it's really interesting to see films from all over the world in Tampere. Kuvailisin Tamperetta kaupunkina ruman kaunis. Tässä on, minä tykkään tästä niin kuin Finlaysonin alueesta ja näistä niin kuin rakennuksista täällä. Tampereen elokuvajuhlien kanssa mullakin on jo sillai ehtinyt tässä kertyä yhteistä historiaa, että on niin kuin Suomen merkittävin oikeastaan kansainvälinen elokuvatapahtuma. Että ilman muuta, jos vaan niin kuin tavallaan aikataulut natsaa, niin sitten tänne aina lähetämme elokuvamme. Se, mikä mua on tässä viehättänyt, on se, että koko ajan tässä hommassa on ollut järjestäjillä semmoinen hyvä into päällä, siis semmoinen henki. Tätä mun rakastamaani taiteen alaa niin on jaksettu ylläpitää ja kehittää. Joskus festareilla tulee myös sellainen tilanne, ettei tule nähneeksi yhtään elokuvaa. Ja se ei mun mielestä haittaa, koska niitä elokuvia voi katsoa missä vaan, mutta näitä ihmisiä voi tavata ainoastaan täällä. I don't know how many of you know the roots of this festival. It dates back to the end of 60s, so we have almost 50 years history behind this festival. And during these a bit less than 50 years, this happening has grown to be third most important short film festival of the world, and it has also grown to be one of the yearly key events of the city of Tampere. So in Finnish I would say, kevättä ei tule ilman filkkareita. For me, the films that I like most that I've seen in my life are the ones that have stayed with me as experiences, as emotional experiences, as physical experiences. And I don't just mean affect me for that amount of time that I'm in the cinema, but films that affect something deep in me. I kind of empathize with or understand or see things in a different way after experiencing that film. And I think there are a few films in my life that I've seen like that. Niin ajattelen, että elokuva ei suoraan sano katsojalle, mitä pitäisi ajatella, vaikka olisi itse eri mieltä kuin joku elokuvan henkilö, vaan ehkä niin, että mä ajattelen, että se koko elokuvan voima on myös, se niin kuin kameran voima on se, että se pystyy näyttämään ihmisen tasolta, että se pystyy myös tavallaan niin kuin purkamaan niitä stereotypioita ja tuomaan ihmiset lähelle niin, että mä toivon, että katsojakin jollain tavalla ymmärtäisi jokaista elokuvan henkilöä tai ainakin pohtisi sitä, että okei, että miksi hän ajattelee noin, miksi hän toimii noin. I think when a film works, it's just a fantastic communication tool. It's wonderful to see a great film. Well, I sincerely believe that art is politics, and if you create art, you can hopefully create discussion and debate, and I think that's really, really important for democracy. So I'm a firm believer that art should create debate and discussions. It should broaden people's minds. Yeah, I think deep down, consciously or not, your ideas are always they're always connected to you deeply.
and you don't always realise it until after the film, perhaps. These funny connections happen between your personal life and the films, and I think inevitably, sooner or later, you're going to find that there's a parallel with the film life and your own life. Kyllä se täällä ja täällä on se erotuomari. Monet asiat kuuluu hyvään elokuvaan. Hyvä tekninen toteutus voi tehdä sen tai kaataa sen. Kyllä näissä on aika paljon nykyisin semmoista omaperäisyyttä, siis yllätyksellisyyttä ja kaiken näköisiä tämmöisiä asioita, joista mä tykkään. Mutta aina olen kyllä arvostanut sitä, että ne tehdään huolella. Dokumenttielokuvan tekeminen on aika kammottavaa hommaa aina aika usein, kun ne on niitä oikeita ihmisiä ja jos haluaa jotenkin heidän ilojaan ja surujaan kuvata ja tavallaan jotain tarinaa heidän elämänsä vaiheista muovata, niin siihen liittyy kyllä aina vähän sellaisia kysymyksiä, jotka on mulle ainakin itselleni aika vaikeita. Että kyllä mä oon miettinyt ihan tosissani, että mä enää tämän jälkeen en tekisi sellaisia dokumenttielokuvia, joissa mä just pyrin jotenkin ihmisten semmoiseen henkilökohtaiseen elämään käymään käsiksi. What I think makes a good film is a film that is honest, like there's some level of sincerity, whether it's animated work or documentary, dramatic. I feel like it's always an exchange of an honest conversation that's happening. Even the best acting performances, people are tapping into real emotion. I find the film that changes my perspective about something or somebody or an issue. Film is more like a journey with somebody, and I think at the end you're different. Joko. Tämä oli se, jolla minäkin aloitin vuonna 1958. No, jos minulta pyydettäisiin vinkkiä aloittelevalle elokuvan tekijälle, niin kyllä se on varmaan klisee ja kuulostaa tosi epätyydyttävältä, mutta kyllä se ainoa vinkki, minkä voin antaa, on se, että tekee vaan niitä elokuvia. Että se ei ole sen kummempaa. Että ei ole mitään ratkaisua, että tässä on sinulle avain päästä tekemään tällä pitkiä elokuvia, vaan niitä pitää vaan tehdä. Aivan sama miten, kunhan vaan tekee. Short films used to be in the territory of film festivals, maybe sometimes on TV, maybe sometimes in the cinema now and again. But it was only really filmmakers who knew about short films because it was something you did before you made a feature. Sometimes I just think, well, everything's changed, but nothing's changed. It's still difficult, but one thing that's still the same is that we still have to know how to tell stories. We still have to connect with an audience. That hasn't changed at all, and no amount of technology is ever going to change that. And I think that goes right back to way before film, to when we were telling stories in caves about killing animals and surviving. Nothing's changed in that respect. So. Kun mun mielestä elokuvassa on ollut aina se vähän samanlainen säännöstö kuin oikein kirjoituksessa, että lause aloitetaan isolla kirjaimella, siellä käytetään välimerkkejä, tarvittaessa se päätetään pisteeseen. Niin samanlaisia on kuvan tekemisessä, siis kuvan ja äänen suhteen. Mutta ei niistä enää kukaan välitä mitään.